No niin. Tässä on vähän hidastempona. Nimenomaan virtuaali hyvä. Alpha Niner. This is Whiskey 250. Alpha Niner. This is Whiskey 250. Serrano, do you read me? Tim! Oh, thank God! Did you find it? Find it. Doc, I'm not even sure what we're looking for. Just there. Follow the waypoint that sent you. I can't tell you anymore. Just get there. Do you hear me? You have to get there. What? All is lost. What? Dang it! Follow the waypoint. We've been following it for 3 hours and ain't found squat. Ja teksti on vähän ikävä pientä minun ruudulla. No joo. Peli ei oikein tykkää näistä 4K-asetuksista. Mä oon katsonut noitit tekstit, no alkutekstit ne pienet ne on. Oh, niin tähtä mä pääs olemaan, niin se taisi olla. How the heck we get roped into this mess? The doc needs us, Sam. Come on, Kaufman, we're not seasoned soldiers, Christ! You're not to hold your rifle. Eiköhän sen pikkuhiljaa muista. Oh, miksi siellä on mennyt edelleen? Jos sä olis pitää tutkit, pystyy noin suhtiitteet koko ajan säätämään. No niin pienet, niitä rupee piirustamaan, niin tuota käteen 10, niin joltit sillä aikaa kiipin kiinni. Se, siinä on kähtyttänyt koko ajan. Kyllä näin äkkisen, mä en tiedä vielä kompanissa todestaan. Joo, se oli... Maybe we can shoot our way in. Not possible, but not. Mä eri panoksia, pitiks mä jakaa nyt panoksia, miten se tässä muuttuu? Ei joo, kyllä se on silleen, että tuota, no sähän kumpikin omat panoksia, niinhän se olikin. Eli kumpikin voi kerätä kaiken luutin. Mulla panoksia. Joo, nää piti kiinni tehdä kunnolla. Sitten me ei ole poimimaa sen. Niin vaan niin. Heti pitää tätä aluepelaa, että ei sinne tahtoo. Don't stop for anyone!
On nää just näitä, koska nyt tää paljon vaikutti kahdella pelaajalla. Tää on. Se on tullut. Fine young soldiers, every one of them. General Mahad, sir. Where's Dr. Serrano? Earl Serrano, always the optimist. Well, he said I should take this into the city. He said there's still time to stop it, sir. There's still time. We lost control! And now, for the love of Earth and the sovereign colonies, we've got to do what's right. Exactly. En tiedä, pitäis tutkia, saako niitä. Ei mitään just... Hiiren paskan peksistä enää mitään. Ei mitään just tällä hetkellä ainakaan vielä tarvii säätää. Yes, of course. Good. Tai jos pitää tauon jossain olisi, niin siinä vaiheessa räppilällä niitä. Mitä se toiset tyypille kävi? Se varmaan halkan tuluitaan. Ja ei ole nyt tullut liikas halua, niin ne ei löytänyt sitä. Se loppu, loppu, se tuli. Kuvaudetaanko palata ilman niitä rätinäongelmia, mitä Pleikkari 3 on mulle? Miten löytää ikävä? Fine. Look. I just called to say, I'm moving on. No tää on tietysti paljon paremmin näköinenkin, varsin kun itse upgradeas siitä 720p4K. Mm. Something of an expert on markers. You created one. I didn't make shit. Your government made me. And you destroyed two, which is why we're here. We got a job for you. No. No! I'm done with that. You find somebody else for your suicide mission. We did. Before we lost contact with her. She told us to find you. Ellie. Where is she? What did you do to her? Where is she? Unitologists have breached the inner concourse. We can't hold them! Captain, run out of time, gotta go! She's out there all alone, Isaac, and I can't help her unless you help me. Joo, nää just tällaisia hyviä juomataukoja. Nyt kun ehkä näitä mässyjä ottaa, niin pelkää vähän mässyjäkin vetää tauon. Jaa, se pakottaa sitä käyttämään heti tämän meitpäkin, mikä sulla on ihan hyvä säästä hätää tapausta varten. Näköjään pelaaja kakkosen peli tai tuohon luotetaan enemmän kuin pelaaja ykkösen. Tässä ei pysty minun luokseen. Pysty, se oli... Hieman musta. Joo. Ei tää lukolle loppu päätä tässä vaiheessa.
How long has she been missing? Just shut up and get over here. Let's play later. Hyvä huomio. Pitää ehkä lisätä vähän valoisuusosoitusta. Tässä oli sitä niinku alkaa actioni. Täältäis mennä pausille, jos molemmat laittaa pausin päälle. Tai niin se onkin pleikkarilla meni. Katoin mä visuals jo siellä oli. Joo, pitäis näkyy silleen, että logo vähän näkyy. Meidän logo on. Joo, en miekään. Nyt pausi ei pois. Sori. Niin, meni se suoraan, jos toinen painaa paussi, niin molemmilla meni paussi päälle. Niin, joo. Joo, joo. No näköjään se jättisasetuksen, mikä mulla oli, niin saattaa toimia. Joo. Nyt vähän paremmin näkee. On tää kyllä aika tumma vielä. Laitetaanko sitä vielä? Vielä tähän pikkasen lisää. Ehkä pikkasen voisi vähän laittaa. Äkkiseltä tuossa nauhoituksessa ei näkynyt nyt ensinkään mitään. Se on ehkä vähän tummempi. Nyt kun osuus vuosta, se on oikein se valikko taas. Hei, mitä hittoa, mitä se on taas tummana? Tääksittää. Se siinä kusi, no niin. Nyt on paljon parempi, ihan kuin sillä. Nauhoitus on vielä kerta pimeä, mutta sille miten tällä hetkellä tekee enää mitään. Ei kehtä täysille heittää kirkkaat. Tulaa silmät, kun tulee valoa. Mitä tässä mentiin sinne inventoriin, jo pitää hajua? Ehkä meillä ei vielä ole inventoria. Mikä on se silmutalo? Se onko sulla kans? Mikä sitä nyt on? On, meillä on samaa, meillä on tää pistoli. Joko voitais pelata pelkillä näillä, tai sit vois tuota pelata siihen sitten toinen, saa se plasmakoreen. Täällä on tänne kiva tyyppi, jos nää on nää pöytää. Aha, katsotaan. Hetkinen, mulla on kakkosetta aloituksessa. Oudon, tuu nurkataan, kun se sieltä tappasi. Minullahan sivulle nuolet vaihtaa asetta. Ja nyt se minulla voi ottaa toiselle toinen. Kumpi käyttää kumpua? Käynytkin, mutta sitten minulla... Plasma toi ihan parempi. On se plasma paljon parempi kuin tämä toinen kore. Mutta jos sinä haluat käyttää plasmakoreen, niin minulla käyttää tätä toista korea, niin saadaan vähän vaihtelua. Annan piti juoksen juoksen. Mukavampi, jos joku tekee eri korea, niin kumpa tietää samaa koko ajan. Pystytkö näin tappomaan? Vai tuli tuonne talon puuttumasta? Ai niin, tässä pystyt! Tää on roina. Tukla nähti juoksua. Joo, en meikä näitä musta huolittaa. Se on valo, että nyt mennään. Se tulee! Norton, these are unitologists! Why are they trying to kill us? You! They're trying to kill you! What? Just get out of there! Shut your trap!
Tää näytti jopa valoa. Tää ottaa valoa vähän tää tiedä pois. No, Miva juoksi. Mitä vielä mulla ei pienä? Yrittää vaan laasta minua. Sinne mä pitää mennä. Pitää katsoa, että täällä on mitään luuttia. Nyt kun aloittaa tyhjältä inventorilta, niin parempi pitää kaikki luutti, mitä tulee vastaan. Why are these fanatics after you? You've destroyed markers in the past. I think that makes you a direct threat to their plan. Plan? Some end time prophecy based on the markers. Convergence? Yeah, Ellie thinks you can stop it. So now she's missing and they followed you here? Yeah, now get to the roof of the Dredger Corp building. There's an extraction team waiting. Neljätä huoneessa oli. Hoitaa nää elämät, kun ne tappamaan. En näyttänyt vielä näin alussa tulla nää zombeja, eikä ne hyökkää vähän ajan päästä. Tää on kyllä ihan hirveä panos, joku mitä mie käytän. Ei siis tehdäänkö me asehaastetta? Siihen. Minä olen käyttänyt tätä paskaa pistoolia koko ajan. No tää plasma. Ehkä siihen käytetään plasmakoraa, mikä tätä tämmöistä vähän vaihtelua. Ei, se olisi perääntynyt sinne liikenteeseen, mutta tuota mikä pissi siinä on puhuttaneena, kun se perääntyi sinne. Mikä nyt oli käytänyt panosten hanskasta, mutta kuitenkin. Shit. The freeway, unmanned transports, they don't stop for anything. What if... Niin me omaan. Tää nyt mennyt ihan silleen, niin kuin nää halus. Oops. Ja ajattais vähän kyllä siviileitä. Tää oli joku nää... Tää taas toi molemmille suora. Kohta joutuu taas alkaa hiilaamaan. Voidaan katsoa, joo täällä on luuttia. Kannataan ampua. Ei niin, minun mielestä että tässä olisi loputtomasti näitä tyyppejä. Pitää vaan kerää nopein luuttia niitä pois täällä. Tuo kyllä vähän sähkyy siihen malle, että on varmaan elot vielä. No kaikki nää teemot tiilisiä, olisiko se ollut, että nää upot nousee, mitä ei ole tiilisiä. No pitää nyt varoa tiilisiä niin, mutta pystyy näistä. This isn't just a bad guy. It's systematic slaughter. Oh, noted. But why topple the government? Why EarthGov? Danik blames them for experimenting with the morphine. So you can imagine what they think of you. Have you reached the extraction site yet? I'm almost there. What is the plan, Nipa? It will lift us up from our miserable existence. Pitää olla, kun toivoa, että tähän huoneeseen ei tarvinnut nähdä tulla ulostaa. Minun menusta meillä on perintettori. Onpas selehty. Käytän tätä vähän pieniä helttejä pois.
Ai niin joo, meillähän on hittoa pieni teltparkki, kun tai tää ensimmäinen läpi peluuttelu. Suomen alu. Siinä ne heltit meni. No niin, turha laito. This one's still alive. Bring him here. Ja kakkospelaa ei ilmeisesti kuole, koska vaihtamatta vei missä. Loppu meni sitten yksin pelin. Just the man I was looking for. Oh, don't waste your energy, you're going to be dead in a minute. No niin, se heltti on taas keltas. Pitikin tulla ton. There's something I'd like you to see. Ei siitä saako ei muuttaa peliä tarpeeksi hyvin. It's a marker test lab. They're everywhere at all the major colonies and outposts. Mitkään mustat näin käy. As part of the marker test program, Isaac, you helped make them. And today, you of all people get to watch me set them free. No, no. You'll kill everyone. Death is only the beginning, Isaac. Nature must take its course, and I can't allow you or anyone else to stop that. Eyes forward, Isaac. Pay attention. It's time for you to join the cycle of rebirth. Siellä valuutta tatamaa kaverin. Tuo vaan chillaa kun tuolla. Miten se sinne päätyy? Paljon perässä. Okei, niin kun mä hulttelan niitten huomioon, niin me mutaa fiilaamaan mun helppi täyttä. Okei, tuon pakko tappaa ennen kuin kerätään hiilata. Lävissä. Tämä on kyllä aivan hirveä ase tällaisena. Tuhlaa hitosti panoksia eikä tee minkälaista. Okay. Se... Tää pistooli. Täytyy päästä bensille mahdollisimman nopeasti. Väärä nappi, sori. Sovittu. Ei mitään. Hetkinen, miten mulla on vähän tullut heltti? Enkä mä painanut jotain nappi, mikä automaattisesti tuhlaa heltti. Kuppavasti on. Tässä oli joku pikanäppi helti käytöllä. Oletko ollut B? Se voi olla. Joo, pitää vähän penkoittaa tänne jäämin. Täytyy hörkkiä peripäkkiä, kun ei muuta ole mukaan. Tää ja herää täällä. Haluatko jopa tiisimään tätäkin? Me on asevalmoissa. Se oli antaa se saatana. Hetkinen. Ei hitto, tässähän menee inventori täytehän hitoon nopeasti, kun on niitä ukkareideja. Onks sulla paljon tilaa? 3 tilaa. Mieti puuta sinulle 2 teemiä. Kerään tää putos. Tää on mitään. Tää on kaikkea. Onks kata ollut paljon sinulla on? Nyt kun vaihtais tasipäkki pois. Ei tiedä. Paljon sulla on panoksia? Täyttää yks vajaa. Paljon sun vajaassa on? No 4. No, mihin pitäisi olla tää mun vaja? Vähän yks meppäkki enemmän mukaan heti.
ollut hauska rikko tuollasi. Toivottu nyt ton näköinen osa. Nimenomaan, tää pitäis olla pukuvaihtoehtona tässä mihin kohtaa on valmis. Mitä mulla kokeilla on nukkuu? Aina tietää, että tarvitsen. Okei. Mikähän se nappi tässä oli, mistä sitä romua pystyy heittämään? Mä en tarvii nyt yhden meitä. Mä en tarvii sen meitä. Okei, odotat meitä tarkistaa. Tarvii. Tässä on joku nappi, millä pystyy heittämään näitä vihollisia asemia nyt muistossa. Ei uskalla kokeilla jokaista, ettei tuu vaan mitään niitä meitä jotain mitään. Tulee joku nappi vai onko meillä ehkä meillä sitä työkalua vielä tässä vaiheessa, kun ei ole oikein plussa. Tässä pystyy poimimaan noin taseet maassa ja heittelen vihollisiin ilmajasseen. Paljon sulla on nyt sun vajaansa panosta kissa? 15. Mulla on 17, ei nyt kannata käydä hävittämään aika paljon panoksia maahan. Oota. Mä luulen, että sä täyttäät ja jonkun on. Niin. Oota hetki, minä annan sinulle. Mikähän on? Minä annan kaksi panosta, oota sen kultti. En uskalla kuitenkaan mennä mennäkään ilman sinua. Hetki, minä olen saanut niin. Loppu täynnä. No heitä yhden stasiin niin puhuin. Minä annan stasiin. No itse asiassa joo, heitäkin stasiin. Miten minä otan tilalle? Ota tuo heltti. Minähän pystyy itse ottamaan sen sinun stasiksen, kun hän mahtuu stäkkiin. Niin, katso sun mediummi. Tiputa pientä. Se on vähän, nää mitä me ihan ensimmäisenä upgradeata. Heti kun pystytään, niin kaikki inventori tipa täyteen. Millään mulla ei tee mitään. Harmittaa heittää kamaa hyvää arvotavaraan. Carper, what the hell is going on down there? Danik flatlined the extraction team. Fuck! I'm coming in with the Eudora. Find a way out of the city. How about the trains at Washington Station? We can ride one out. And how are we supposed to do that? Figure it out. I'll see you on the tracks. Huomenna. Puhuks nää just toistensa kanssa radion välillä, vaikka nää seisoo vierekkäin? Kyllä, pesempi. Ei kuule tää biisissä niin hyvin. Näitähän, hei, tää on se nappi. Mikä? Se on tähtäisiä ympyrä, sillä on ilmeisesti B. Täällä on viisi panosta. Ota sekunti, mikä tuomaan tilanteen. Mie saisin kolme panosta. Jos sä tiputat yhden medpackin maahan, otat ne panokset ja annat ne viisi panosta, sä tiputat loput taas maahan. Okay. Tai, no joo, sille se kannattaa tehdä, koska me sit jäkki kaks maahan. Mä hei, tämä tosta mulla on. No tiputa mua ne panokset, ne otan ne mitä jää yli. Ehkä se toimii silleen. Joo, sille se toimii. Me saan kolme niistä panoksista. Ja kyllä medpack on ehkä arvokkaampi kuin kaksi panosta. Nyt olisi benchi tässä taas. Tänne saisi benchiin vietyy ne tavarat. Meillä ei ole vielä oikeutta käyttää benchiä, koska ei ole New Game Plus. Tää ei voi toimi. Tuolla oli itemi tuolla hyllyllä. Mitä panosta? Mie voisi ottaa ne nyt, mie puhutin yhden medpackin. Pitää tietenkin tiputtaa. Ja sinun pitää tiputtaa medpack, sit sinun pitää tiputtaa ne panokset, sit sinun pitää poimittaa se. Panostu ensin. Mä pidän. Mä ne, mutta... Ota mitä toi inventori. Ehkä ne tuli minulle sitten. Mie en oo varma. Mie yritin ottaa niitä, mutta ne lensi on näkki. Mie toivon, että tulee minulta. Medpacki meitä kuten pienen. I don't know.
Minulle mahtuisi viisaammo itselle vielä. Ja me just löysin viisaammo. No kai viisaammo on jo arvokkaampi kuin pienempi väki kuitenkin, niin kannattaa se ottaa mukaan. Me otin ne jo aikaisemmin tuohon. Meillä on vaan kaksi pientä täällä. Siun pieni ja oma pieni. Täällä on viisi panosta. No niin, annan nää sivulle. %20 pelaamista, 80% investoin hommia. Joo, kun se on, me on täällä ihan jumiit näitä pelaa. Ei selkää tuli, selkää tuli. Tulla puheen. Niitten omiin piikeen. Niin miekin yritin, mutta se ei onnistu jostain. No niin, nyt nuo kaksi vapaata, niin nyt oli paikka. Yhden minä ottaisin. Nyt taas mennäkin ne paikat sinne. Panoksiin mahtuu jonkun verran vielä. Täällä on joku. Heitä tuo. Heitä tuo. Heitä tuo. Heitä tuo. Heitä tuo. Mä oon oota. Pitää rumpata sille, että saa sen. Koska myös saadaan kaksi näitä staasiksi. Se on ollut kaikki puhuttu, kuin meillä se meidät meidät. Otetaan siksi. Joo joo, sitten se otan taas sen viola. Minun mielestä kaksi taas sitä on arvokkaampi kuin yksi meidät päätti. Jotain joku achievement YouTube. Tällä kyllä tällä kyllä tällä kyllä. Pitää nimeä koko ajan. Mä hissin nyt jutkin näistä irtolla ajoin. Washington Station, where the fuck are the trains? I don't know. Wait. Come on, give me a hand. What? What for? This is a train yard. We can get one of these spare trains working again. Look around for the engine. Ei se eka bensi ihan heti tuu. Train assembly incomplete. Please attach engine and... No, ennen kuin tähän mitään hommia, niin se on muuttaa kaapit eka tyhjäksi. Tämä ei tainnut olla enempää kaappeja. Mitä? Näitä nyt vielä on vaikeita olla. Mun mielestä on kysy vettä. Mä oon vaikeita.
Me varmaan ostettiin ihmisen jättiin, me enää löydy sitä. Se on jossain tässähän se on. Vie siihen sitten. Eiköhän tänne kohtuu. Kohtuu ääntöön ja ihmeä se ei tuu. Mm-hmm. It's safe to cut through it. All train cars are aligned. Departure policy is short. Please board to the rear of the train. Päästähän voi pitää vaan ohi. Aloitetaan käydä sitä lyhyttä. No, nyt jää paljon hetkiä tästä, kun tältä on tarvittu. Alright, understood. I'll close in once you clear the city. Be ready for pickup. This is gonna be tricky. Carver, can you tell me anything about Ellie's disappearance? Right now? Where was she last seen? Is there a chance she's alive? We were at the keyhole station. She shocked out to some secret coordinates she found, and we lost contact. Man, she's got grit. I imagine she's still alive, and I imagine she's probably pissed as hell we haven't found her yet. Vähän huono täältä lukkia ilmeen. No, parkohan nyt niitä ikkitaisi. Keilipanokset jää sitten. No, sitten ei ehkä rumpata. Huolonto on tänne tarpeeksi nopeasti. Kohta on tehty jo tunnetuista jotain. Nimenomaan, siinä se ei ole hyvä. Nimenomaan. Se on vähän Coopin hommissa, no näette, että toimii hassuun. Joo. Who's that? A boy. Cute kid, you leave him behind? His dad. Dad had killed him. And his mother. I'm sorry. Yeah. Don't be. We're not friends. Well, thanks for the rescue back there. Try harder next time. Carver! Isaac, are we again? Yeah. Good, we're almost there. Get your asses to the bridge. You heard the man. Email. Recorded message playback. Hey, look, I'm on patrol. Make this quick, all right? His birthday. Shit. Is that Dad? Thanks for the present, Dad. When are you coming home? Soon. Okay. I love you, Dad. Who wants to play soldiers? Oh, fool me, Dad. I'm not first. John, he idolizes you. Well, you better get that idea out of his head. You got that? I'm gonna go. Hey. What's that? No siis ne on liikuttaa yhden medpakin pois, me ei saa nää panokset. Tää on 5. No, mullakin on tässä panoksia 4. Haluut no, siihen? Anna viulla, me ollaan nimenomaan mahtuneet. Miten nyt voi olla 4? Mut ku me tulee 5 kerrassa.
robotti kuitenkin tarvii enemmän penttiä. No minulla mahtuisi vielä 8 parasta niistä. Siinä se otti ovella ihan metrin, mä metrin taas naamaan. Kokemus, hei alahan mennä sinua otetaan sinne ovelle. Ei, tässä ei pysty. Tässä pystyy vaan näkyy tässä nappuja, sitten se toinen ottaa sen ovelle. Okei, täällä on vielä actionia. Jos mun piti käydä ekaa, sit sen jälkeen täällä käytössä jostain seuraavaksi. Vihollista se asia. Jankkaa kattolle sitä taroina, ennen kuin menee eteenpäin. Koska... Tätä paikkaa vaan tässä alussa, tää on tilaa päin. Täällä on panoksia. 40 panoksia. 10 panoksia. Heitä yhden medpackin pois, niin viulut taas mahtuu. Minulle mahtuu 13. Nyt emme pitkään päästä aikalle benchille, jos musta on oikein. Taasko ne benchii? Joko just ennen benchii tai benchii? Ei, kyllä se oli ennen benchii, kun tullaan sellainen vaarallinen avaruuskohtaus. Exit beacon locked. Tai ehkä lähdä turvallinen paikka. 5, 4, 3, 2, 1. What's left of one? Frozen! I see it! Christ. Nyt ei tarvitse olemaan tarina, koska tyyppi samalla asioilla. Ei, tää on siis se, missä se Eli on tutkimassa nyt sitä. Tää vissi sitä jääplanetta, että mihin tässä päädytään. Joo, kyllä, tuonne me päädytään, eli tää on silloin se jääplanetta. Lights. The beacons? Hang on. No. My! Frozen, get us out of here! Collision warning. Brace for impact. I can't. Olla se kyllä vähän, mutta on mutta ei enää hankata kloukkaan ehtämiseen. Olen
En ihan taata, että oli näin lyhyt tässä ennen mitä ukkoilee. Tultti. Mihin meni? Mennään sitä mistä. Minulle mahtuisi, kun se... Me en tiedä, mihin se minun luutti meni se esikoikopsen laapikossa yleensi on. No, hankkiututaan täältä paikkia pois. Se kohta, missä kuolee ainakin 5 kertaa ennen kuin tää ohi. Tää oli muistipeli. Viinaan. Tästä varmaan läpi. Meidän jäi, vaikka ne meni just oikeasta kohdasta. Ilmeisesti. I can't slow it down. Try to steer towards me. I can almost reach you. Mine! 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 Isaac, where are you? I'm coming. Just hang on. Mine! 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 Eikä tää näin paljon pleikkalaa, mutta tässä kuvallaan tuo vaan niin paljon huono, että sitä ei tullu omaa. Ja varmaan vaan tätä ylää. Hey, watch it, watch it! I can't see around it! Then punch through it! Oh no! Oh no! Ei katso, ei vaan tullut kaksi yli. Get it under control! I'm full thrusters! It's slowing! En oo sopeella, kutsi. Okay. There we go. Jesus. Let's not do that again. Can you make it to that cargo dock? Yeah. Yeah, you think there's air on board? Ellie's SOS is coming from somewhere inside, so let's hope so. Täällä on vasta lähellä luukkia lojumassa. Ei täällä ole helttipiste. Tai siis ei heltti vaan happi. Joo, ei se hyvä tässä loppumaan päässä. There's no way to activate the cargo doors. I think there's a manual crank on the other door. See it? Right. I'll see if I can get inside. Well, got air. Dust. Any sign of Ellie? No. Looks like I'm the first person through here in a long time. I'll try to open the cargo doors. Hang on. Me mulla on ylimääräinen inventori rivi saatu. Monta siulla oli aikaisemmin niitä rivejä? Tää on ollut 10 paikkaa. Me ollaan mahtuu vaikka mitä siis. Me ollaan tuota... Frame. Joo, se on otettava kyllä. Siis minulle mahtuu vaikka mitään. Minulla on vielä 2 tyhjää paikkaa nyt. Ja panoksia mahtuu aika paljon.
Yep. Kohta päästään ensimmäiselle bensille muutenkin. It's getting hard to breathe. How much longer? Yeah, we're working as fast as we can. Mark's really pale. I can't stop the bleeding. Shit, hey, Isaac. Okay, meet me at the door. I can let you in from this side. All right, there. Now get in here. Give me a hand. Who's tällä puolella mittaa? Ei tää olla vielä. Isaac, Ellie's SOS is coming from deeper inside this ship, but I can't leave Rosen in lock. Send me the coordinates. I'll go check it out. Here you go. Hey, don't stray too far. That's an order. Thank you, Sanaya. Thank you, sir. Tää on peikattori. Kiva on myös mettäkin. Aha. Tulee makkisen kiimukka. Joo, tulee arvo, kun tää tuutte armoille, niin saa innettua. Mitä tässä oliikin? Looks like some kind of a funeral. Executions. Why do you say that? Blood stains on the wall are head high. Bensihuone. Tää on tää mikään turvallan kaikkina pahittaa kertana vissiin. Can we cut through it? No. It's too thick. But it might cycle open if I can power it up. Vähän äkkiä laittu kaikki roona bensi. That did it. And there's a bench on the same circuit. Bench? With all the parts lying around here, I bet nyt sulla on se parempi ase, mitä siihen saat käyttää. Myöskin patutoriolle. Tää on näitä motomekkakisiä yleensä vielä. Me otan kolme pientä mukaan nyt. Se on kolme, josta yksi on vajaa. Itse asiassa jotakin kaasista. Mitä vielä sitten saanko me muokattua tätä asetta jotenkin nyt? Niin. Meillä on nyt noit lisäänot. Tesla-koronitee. Se on ihan hittoa hyvä, mutta jos me pelataan korreja haasteen, sit me ei voi käyttää sitä. Ihan siuslaki. Aivan. Niin, vaan yhdellä korreilla. Et pelaa vaan tän plasmaa tai ees. Niin. Niin. Siis minä olen sen takia käyttänyt just tätä toista asetta. Meillä ei ole noin kirkku. Mun mieltä ei ole vielä mitään. Me purin mun plasmaa, tai siis sen just sen toisen, kun meidän sakkulita itse käyttäisi, niin me purin sen. Se kun vaihtaa frame, niin se purkautuu. Joo, ei ole sirkuitteja vielä. Tää on jo. Ja vielä. Tiedätkö mitään? Minä itse asiassa kokeilenkin, jos me rakennan heavy frame, niin me kokeilen tällaista sateisvaraa ja pitää pistolin niitä tähän käymään. Ei, mun pitää tähän, autahan nyt. Joo, mun pitää tähän ensin joku randomase, niin sitten me saan tuota... Ja mennä random Tesla pistolin, niin sitten me saan rakentaa tuon toisen tilalle. Koska mun pitää voi purkaa tuota. Me ei saa tuota omaa militaritorea irti tuosta. Se vaan heavy frame. Se ei ole Greg sirkuun. Se ei. No niin, se pitää nyt sitten jo hakea. Pitää tutkia muutakin nää huoneet läpi. Niin. Okay.
Ei, pitäisikö mä antaa toisille korreat toisille, niin osaat sen enemmän asseita. Sen vaan sinulle vai? Ei, te ei mielessä käyttää teistä, vaan käytät sitä militarilla. Niin? Käytän siis. Mä en voi toistaiseksi pitää nähdä, en muista milloin saa seuraava militarin korreen. Militarin siulle. Niin, ja sitten voisi antaa siulle sen oman tuota... Plasmako se nyt on nimeltä, mitä siihen käytetään? Ei, samaa. Samaan käyttäminen on vaan siitä huono, että tuota... Sitten ei saa erityyppisiä asteita. Meillä tuli pari aseenlaatikkoa sinne, tai jotain roinalaatikkoa sinne alaseen, ettei tiedä mitä niissä on. Spirit. Joo, sen me saan suoraan syötyt omaan. Ah, okei. Okay. Joo. Mieti kun tii alas roinat sieltä. Otitko Planet Trackerin käyttö? Planetti. Tää silloin inventorissa pitäisi olla se ase, missä on parempi tippy. Vahvempi versio siitä. Pitäis olla. Sama ase, mut vahvempi versio. Tuolla, sulla pitää olla, koska siellä laitettiin se save. Jääkää, jos se ei annakaan sitä asetta sinulle. Se ei annakaan. Tai sitten jotain feilastuskolta. On, ei mulla ole yksi noita militaarikoreja, niin kuin tähän toista. Ja piti, minä nyt en varma, että pitäisikö mä pelata aseetyyppi haastavaa, pitäisikö näin nyt ottaa. Nyt vaan jos ottaa muut käyttöön, niin mulla on turhaa tähän asti. Ihan mitään metsiä, jotka haluat siellä pelata yhden aseetyyppi haastavaa, vaan halutaan myös. No aina sitten hyötyy, jos olisi kaksi aseetyyppiä. On, no, mutta tietenkin niitä korejahan saa myöhemmin lisää. Ja voin muuten siellä antaa toisille mennä koreita. Kyllä minulla ei ole mitään tippejä, niin en saa erilaista asetta kuitenkaan. No niin, ihan minkään saa asetta. Otahan meidän pausta sen kuunnesta. Joo, päätettiinkin tuossa pienen paussin aikana, että pelataan ilman haastetta, niin saa käyttää vähän enemmän näitä erityyppisiä aseita, kun täällä kuitenkin ekalla titelu, mitä tietokoneella pelataan, niin tulee paha sitten vähän enemmän erilaisia aseita. Missä napit me saan sen kakkosaseen? Siis sivulle nuolesta vaihtaa ase. Sitten kaksi asetta. Siis minä otin ton plasmaa tän. Siis toista asetta käyttää toista napista. Jos se ei tähtää, niin alemmasta napista käyttää toista. Ja sit siitä, niin kun, onko se sitten tähän tässä R1, mistä se toinen ase toimii. Ne on ne päällekkäiset napit. Mitä
Niin mietin tekisinkö tupla plasmakoren tästä, onko siinä mitään järkeä, ei välttämättä. Ei siinä ole mitään järkeä, mutta nyt mulla on tällainen varaa sen, se on kaksi plasmakorea, koska meissä on sen planet trackeri, mitä jostain syystä sietsänyt vakkaus pitää. Niin pitää selvittää, mistä se johtuu, että se ei tullut. Hei, tässähän enemmän sirkuittipaikkoitkin. No, siellä se tarinan sankari, niin sillä pitää olla hyvä tase. No, mutta ei se nyt tietenkään haittaisi molemmilla on. Tää on latausnopeus. Joo, laitetaan. Joo, mä laitoin, kun ei ollut muuta. Ei, tää ei anna hirveä. Katsotaan, miten paljon se auttaa siinä toisessa aseessa. Saman verran. No sit laitan tuohon pääaseeseen, koska se on oletettavasti lataa hitaammin. Joo, sun pääase. Se on tää iso, iso runkuna ase, minkä me just rakensin. Tässä on nyt kaksi. Tässä on militarikore ja sitten tässä on se Tesla, mikä saati. Pikkunen vaan. Teslassa ei näytä olevan kuin 5 panosta. Se onkin aika heikko. Ai, mulla on 14. Mitäs se... Näyttikö se paljon... Taisin ihan hyvä damakinkin olla nähtävästi. Mut kato, mulla on se iso ase, niin siitä tuli erilainen siitä aseesta. Se sama pää isossa aseessa eri kuin pienessä aseessa. Sen takia se liekkarikin on paras käsiaseessa, koska se on pisin ranne. Tuntuu vaan hienomman näköinen tuolta. On, mut 5 panosta on, sen tietää silloin, että jos siinä on vaan 5, niin se tuplaa enemmän. Koska mitä vähemmän panoksia siinä on liippumassa, sen enemmän se syö panoksia ladautessa jostain. Se on testa, meidän aseita. Todennäköisesti tää syö jo 3 panosta yhdellä shotilla. Ei todennäköisesti käytä vaan tota mun toista. No joo, siellä on tapoteita. Ei toimi. Kahva jumisin, kun molemmat on siinä ovella pienessä. Niin nyt otin vähän turhan vähän helttiä ja panoksia mukaan, mutta näin. Mulla on samaan verran helttiä ja panoksia. Mä otin 2 panosta, tai siis 1,5 loppuun lopuun. Ei taas jopa 2 itseä, että panostakin on puoliksi kokonaan. Varo viereen tuli vielä toinen. Vähän meni aikaa opetella käyttämään taseet. Tää ei olekaan konari, tää on tietysti kivääri. Tällä joutuu napsuttaa sitä nap yksittäisinä näin. Siinä meni yksikin panoksia. Tää on se niin paljon kerättävä. Tuonne ovoi. Se oli yksi noista vihollisista piikeistä. Ei nyt me keksi. Me tuki tänään laadita tämmönen rööri, kun tänne myöhemmin tulee vihollisen, niin ei pääsi näistä rööreistä ulos. Tukitaan tää koko rööri täältä läpi, niin ei pääsi tulemaan täältä. Ei juu vähän aikaa ilmassa se laatikko. Eiks oo kannattava? Sä näytkö siellä tulossa? Ei näköjään. Jo hirveen shotti, kun käy nappi kohdassa ampuu niitä vihollisia, niin ampuu vaan yhden panoksen alkaa ampumaan. Tuolla on tämmönen artifakti. Varo sielläkään! Sieltä tullaan, että kokeillaan toista tulta. Lähti molemmat jalat kerrasta. Tuo on ihan tehokas, mikä mulla on tuo Tesla.
Kyllä ei tainnut tulla. Ei juokinta. Onko sanonut, että se on kimpus loppu? Mä en nähnyt, että se oli mun takana. Mä en vaan muutunut toiseen sun takana. Mä otan hieman. Tarvitse lisää. Tää me en päästänyt ketään minulla. Ja jotenkin mulla tuntuu, että tuo toinen ase ei niinku... Niitä on mun ohjaamassa jotain signaaleja, on vähän väliin mun ampumiseen, me vaan pystyy ampumaan. Nytkin meidän tuli ampumaan, että mitään tapahtuu. Joka tässä aseessa on vähän häikkää, tai sitten mulla on ohjaama signaali heikko. Mistä tässä piti mennä? Jossain oli vähän joku hakkerointiharjoituskohta. Haluatko mä näin? Mut se mahdollisuus on myös se, että se tulee sun selkä, kun se on sen yllä täällä. Oota, me tuon tänne tuota laatikko tänne puolelle. Täällä ne karkaalle ja ne itemit muualle. Ja no sitten lähtee lentämään. Tänne tavoin ottaa. Joo, näin näitä. Jostain sitten näin näyttää tässä vauvaa. Kakkosta näytti. Tässä näin näyttää tota koiran paljon muut enemmän. Se on ongelma tässä asse. Tää ei vaan toimi. En oo tyytyä tähän anteeseen. Pitää irrottaa tuo kore ja siirtää toiseen. Pitää viesti sinne äskeiseen huoneeseen. Sano jo, paska siellä lattia. Ei tää niin iso tila, ei se mihinkä häpii. Vielä olisin panoksia, siellä olisi proska. Tää on säikistynyt, joo. Tänne, tuolla on yks luutti. Tässä, oli tässä minulla, niinku tässä kohdassa jossain oli se luutti minulla. Ne on noista pienistä tullut vaan, mutta ne on lentänyt johonkin tänne. Ei, tässä tulee kohta se kohta, missä mennään takaisin päin, no ropeilit on päällä. No, se on hyvä, kun haluat sanoa, että kasvatmateriaalia, niin joskus voisi tehdäkin jotain halutessa. Norton, you there? Ai joo, tää oli tää posti. Ei, kun tää ei ollut bossi, se bossi tällaisesta koneesta tulee myöhemmin. Tässä saa oli nää niin kuin... Kahdesta. Joo joo, toinen vetää toinen pyörissä, nyt siihen pyörittää. Alright, what about you? There's an elevator here that goes straight to the spire. I'll meet you at Ellie's coordinates. Hello, you. Ah.
mutta piti pohtia, että mä löydän sen. Vaatii kaksi henkilöä, kun yritätkö se mun luulutetaan. No, se hävisi. Pitääkö heti sen puolin, kun se tarkoittaa paloja? Täällä tulee kaveri. Nyt minä tajusin. Tämän toisen aseen tulennopeus vaikuttaa tähän toiseen aseeseen. Myös ammut on tullut taas. Tämä on tosiaan, me käytän tätä mun kakkosasta, että mun ykkösensä lakkaa kamppahan saakaan toimimassa. Eli minä en voi käyttää nyt sellaisena tulennopeus-cheattina. Me ei mun apu välillä toisella ja välillä toisella. Tavallaan siville tahteen puolen. Täältä ei tule. Jos sä yritit se. Tää olikin sitten turvallinen paikka. Ei nyt siinkään se, että kun kai pyörittää tota se, että hei täällä on korona. Kun pyörittää tota, niin sieltä todennäköisesti tulee. Eli me käännetään tuon alhaalla pyöritetään tarkistetaan molemmat puolet. Me tarkistetaan tää oikean puolen, tarkistetaan siis se vasemmasta, kun ollaan käytetty se. Tarkistus on tässä kuntia. Me ei voi tarkistaa molemmat. Ei tuonta vielä. Tämä on todella huono. Tarkistaa te kummasta tuhi tätä kaikki mun helly. Ja luulen, että nämä pienet riittää. No, 4 pientä meni. Se on se piikki, kun mä katon. Siinä ei vielä tänne. Joo, täyttää tähän jotain. Tänne hyppii joku, juokse, käyvälisen joku. Here we have power. The crossover just opened up. You're welcome. Rosen, lock, you stay put. Isaac Carver will rendezvous with the Spire. Got it. Mihin se toi? Toivottavasti puroinaan jonnekin. No ehkä tällä tavalla. Tämä on vasta nyt pikkukaveri, se on se pikkiinkille. Joo, mun on pakko räpläillä vähän aseita. On mulla näissä kakkosissa, mitä me on käytetty. Tietysti tämä on tosi panossaista asia, mikä minulla on. Mulla on 1,5 stackia panoksia, ja tässä aseessa on 153 shottia. Täällä on yli 100 shottia 1,5 stackia panoksilla. Tää on käytännössä lopulta tähän se. Mutta on tuo kakkososta tässä hyödytön tällä hetkellä. Onko tullut pistolle syvän sähkö? Oot sä käyttänyt vasta toista? Here is Jennifer Santos, our little lady with the big brain.
it's true you can decipher the marker script, this mission might still have a chance. Isaac, thank you for coming. Like I had a choice. I know, I'm sorry, but I have so much to tell you. All right, come on, we have to get out of here now. No, not yet. Isaac, we need to stop the marker. The trail ends at the Admiral's quarters. She'd written marker scroll all over the walls. The answers are in there. I know it. We cannot leave until we know what it says. Yeah, well, then let Isaac handle the translating. We're leaving. Tämä pelikulla näyttää yllättävän erilaisesti näillä resoluutioilla paremmat vastaajat. Joo. They need you more than I do. Täällähän ruoillaan vaikka muille jatkaa. Pensit ja kaikki. Joo, luultavaa tää huone ihan tyhjäksi kanssa. Uusi plasmakore, loistavaa. Oliko se näkeeksi ilusta? Ei sinne päästä käsiksi. Siellä on että pakolaista peti. Kret siirtyi. Vaikka kuin monta löysi. Joo, tämä Planet Packerin frame on hyvä, kun tämä on tämä Elite-frame suora. Mikäs tämä dismantettiin tämä koko asia? Siihen oli joku nappi. No kokeilla se on tosi aikapuolella hyvä, jos pistolla sitten itsekin. Joo, minulla on tuo Planet Cracker tip, millä tulee tuo plasmakutter paremmaksi. Tuo vähentää sun damakee. Eli se tuski on hyvä. Tuo saattaa olla hyvä, mutta se tekee siitä aseessa vaikeamman käyttöä. Muistaakseni plasmakutterilla se perusmuoto on kaikkein paras, mutta siihen sun alempaa en tiedä, mutta siihen saattaa olla, että voi vaikka tätä parempaa. Enkä me muista, mitä militaritoreja saa aseessa laittaa. Niin tuon sähköaseessa ei ole. Mitä on siihen militaritoreja jotain, mitä pystyt laittamaan? Tien mulle vattuuksia. Auta minä vilkaisen. Siihen saa, siitä saa haulikon sillä. Ei kun revolver. Revolverit lähe siitä sillä. Hyvä. Kai se on, mutta minulla ainakaan riitä metalli siihen. Tuollaisena peruskonarista ei kantanut käyttää sen, mitä siihen tuloksi, että se oli huono. Niin. En tiedä, onko se vörtti, siis tavallaan voi olla. Tavaa lähitaistelu. No lähitaistelu, että pelissä on viipolla. Sanotaan, että jos sulla on ylhäällä toinen ja alhaalla toinen, se on käyttä toista lähi- ja toista kauhataista. Mitä tuo tekee tuo plasma, onko se haulikko? Se sanoo, että se on force, kun mitä se tekee? Olis toi heavy frame, on se nyt iso osa se? On, heavy frame on iso osa, joo.
Joo, tässä plasmassa ei tämän ole iso asia, että se on mitään hirveä hyvä. Me nyt jätään tämän tähän kakkoseksi, kun meillä on mitään muuta kuin poraa toistaiseksi. Tie on siinä lyhyesti. Onko sun niinku ylhäällä alfa? Mikä sun sitten toisessa on? Niin sillä on pelkkä shotgun. Pelkkään se ei ole hirveen hyvä, mutta kyllä nyt jotain tekee. En mä tiedä, siis jos sulla ei ole muuta kuin plasmakone, niin varmaan se. Joo, minkin katsoi sillä aika huono damage, että se ei vissi tee oikein mitään. Se vissi tänään se, en tiedä, tänään siis se vihollisia kauan, mutta. Tää ei se ole mikään työnäys. Ei, mutta jos jotain tekee tollasena, kun se damake on niin pieni. Voisi olla, mulla on ainakaan rahaa tehdä mitään. Laitetaan se kuin okay, kaikki isot metpakit talteen. Pari pientä mukaa. Paljon panoksia nää kestää. En mä tiedä, siis mie kokeillaan tätä omaa uutta pistoolia. Toisaalta tässä toisessa tämä panostilaa. Mä näyttäisin, että tää vanha ase ampuisi ehkä enemmän. Paljon sinä näitä panoksia niistä? 64 ja toinen ottaa 2106. Mulla on tässä plasma crackerissa 77 ja sit siinä laser, tai siis sähköosa siihen on 108. Ja tossa toiset mulla on kiväärissä 130 ja plasma 77. Mitä nautkeet tekee? Vertaille asseita. Joo, tänne päivään pitää lähteä. Ja pikkuaseella. Joo, me voisin kokeilla omaa pikkuasetta. Minulla on nyt täysin samalla näissä, kun sinulla muuten puolustus plasmakka kertoo edes johonkin. Sitä risee. Pelokkaat matkustaja. Kannattaa sen kyllä silppuu koko hissi. Mitä sillä? Ala. Se on pukin toista. Joo, tää oli tää action pointia. Tämä on hyvä, että
tarkistua asteesta. Miten tein tämä? Niin, täältä tulee. Lonkero. Pois pien, pois pien. Tuo mun sähkötannut, ne ei tuntunut tehdä sille juuri mitään. Otakaa tätä helttiä tässä välissä. Kaikki tiedät, mitä muuten mukana meni. Vähän sähköytti tälle kaverille. Mikä katsoo, että enää taiksan tippuu mitään luvutti? Täällä on joku luvutti. Tuli mitään hirveästi rangeja vielä siinä jutussa. Mikäs tälle tää hinta on sitä hoita? Tää hoita. Tää rokkaneen siihen eka ja sit vielä vaan nopeasti pikkuaseeseen. Tarkistaa sitä oikea suunta, se oli jompikumpi tahteesta. Hyppäsin tiikkaisen, kun tajusin tarkistaa. Joo, nyt nämä ropeilit päällä, nyt on hengenvaarallista touhu. Oot siellä lähellä? Joo, me saa muuta kuin ollatus lähellä. Nopeista pien kanssa. Nopeista pitot kanssa. Ehkä täällä on joku lukku. Mikä tuttu? Miten siis se oli jotain niin kuin rattausossa? Jos et kerran mitään aikaisemmin tuossa tuoreesta. Joo. Hyvä, jos tulee jotain joku. Tähän on luuttia kamissa. Hey, Isaac. Am I gonna stand here all day? Hang on, I'll be there soon. Hey, you're embarrassed to ask for directions, just... follow your waypoint. Nää oli nää hakkerat, missä ei saa mennä toisen tielle, koska toisen siitä osoittamista ei pääse läpi. Onko tämä pelkkä ruudu, kun tämä harjoitushakke on? Tätä ei voi pelata mitenkään. Odotan nyt. En. Tämä lisää ase on siinä tällä hetkellä, näistä ei saa mitään hirveä kummosta. Minulla on yksi iso päkki enää. Välttämättä. Riippuu miten paljon tässä saattaa damakea. Joo, pieniä kuuluu käyttää. Isot on tarvittu parviin varten.
siinä sitten hallusinoima. Monika kuitenkin ihan yhdessä. Ellie, Carver, reach the Admiral's quarters. Isaacs, turn it off. Hey, Isaac! Turn it Isaac? Off. Carver, what's going on? Turn it off. Isaac! Turn hey! Turn it hey! Off. What is it? What's going on? Nothing, nothing. Everything's fine. Everything's fine. Ellie, the Admiral was obsessed with making a key. A key to what? Hey, a key to what? Some sort of alien device. A machine. I think that she believed that it controlled the markers. Oh my god. She wanted to turn it off. She wrote that over and over again like a mantra. Or instructions. This is exactly what we've been looking for. This isn't just some random planet, Isaac. They found the source. The marker homeworld. Got to be shitting me. Marker homeworld. All right, let's regroup in the control room. We can plan our next move from there. Clark, shake it off. Let's go. Clark! Damn it, Marjorie. I'm with you. A lot of brave men and women down in that ice cube. Soldiers that could be fighting the war back home. Now, can somebody tell me, for the love of God, what the hell will that be? We are looking for hope, General. Oh, good God. Support for the war and our... Buckle here. We cracked down a scrap of transport shuttle. It's called the Crozier. If we can get it spaceworthy again, we can use it to reach the planet's surface. No chance. We find the shuttle, then we're getting the hell out of here. Damn it, Robert. If we don't stop the markers, there won't be anything to go back to. Either way, it looks like the shuttle's our only shot. Where is it? The biggest ship of the fleet. They multiply when they travel between ships. If there's a way, we'll find it. There was food that was packed full of water. Ei saa tähän. Okei, joo. Haulukka tarvitaan. Kuinka pitää? Kirkka voi kertoa. Tää on luutti. Mistä tää luutti tänne? Ei haulukka oikeesti tarvitaan. Mikä se oli? Pien sain jotain niitä rattaustarvikkeita. Graves asked me to prepare this information for you. When the black marker was exhumed on the Earth in 2214, it defied our understanding of science. It appeared to generate limitless energy, a trait of obvious importance in our resource-strapped times. There was an effort to replicate the marker, hoping to understand its technology, thereby acquiring... Okay. Tuu tänne heti kun päästä, saattaa olla mitä pystyy leikkiä kohtuvaa. Vai, mutta nimenomaan kerkeä käyttää. Kurkin kerkeä kerätä sitten, kun taistelu on päättynyt. Piikkiin tarvitaan taistelussa. Minulla käy aina toisen, että me yritän heittää niitä piikkiin, mutta läpää näköisiä kurkkeen käteen. Pitää mennä. Ollaanko mä käynyt tähän? Valtaa. Jonkin sorti tarve huono. Kyllä.
sitten on plusta. Olisi tie samaa. Sain. Parastahan on sitten plus one klipeissä on se, että et tuota säästää sun panoksi. Sulla on mitä isompi lipaa, sulla on se vähemmän panoksi, saa se tuupolaan. En tiedä miten tää pelimekaniikka on tarkkaan tehty, mutta silleen se menee. Isaac, there you are. Where is everyone? Finding a way off this wreck. Santos, tell him what we found. Now, let's get the shuttle so we can head home already. We are not going home. Hey, we'll get the shuttle first and decide what to do with it. I'm heading out to take a look at this. Emme usko, että siellä on, mutta... Sitten. Eikö se tehnyt sitä oikein mitään? No en tehnyt yhtään mitään. Joo, ei se vissiin isossa sen se on hyvä. Me ei muista, että joku koroi jossain sen suono, mutta en muista niin tarkkaan. Niin pitkään käsit, kun enemmän pelaa tätä. Ei sillä kai hirveen hyvin toiminut biisit olis minun nähäkseen. No, me laitetaan takaa tohon isoon aseen sitten omaan Teslaan. Kompressor, millä se haulikko tehtiin? Olisiko se ollut? Ei. Koska mikä sulla? Koska mitä se toi on? Kompressorilla saa todella hyvän tästä Tesla-koresta. Niin, mutta siellä... Se on niin dispensa. Se ei sitten käy. Tesla on tosi iso, se ei mistään kotosi. Se on tehokas, mutta se on tosi hitaus. Sillä saa yhden panoksen otettu aika monta sekuntia. Mä ajattelin sanoa toi, kun tuo. Tesla damage on kyllä kova. Sillä on varmaan hyvä näin, nyt on pari hyvää asetta. Nyt mulla on käytännössä vain yksi panostakin mukana, että paljon tässä riittää. Isossa on 110 panosta. Pienessä on 78. No, nyt mulla taas tää tyylikäs laite käytössä. Ui. Laita päälle. Onks tää nyt mitään? Onks tää nyt vaihdettu? Joo, kyllä tässä upgradeista tulee vaihdettu.
rap metallista vissi olekaan huono juttu. Ei, siis onhan se oikeesti hyvä. Vieläkö on niitä ihan kilvikonne, jotka keräilee niitä luutteja, ne on vähän hankalampi kerätä. Tää vähän kiluuskoneessa. Tää on hyvä. Mä tuon oikeasta kylistä valkoista pupusta. Ainoa mikä mulla on. Joo. Kyllä, siepä tukkeita mä omaa. Meillä on eka helttiä, sitten sieltä heltti, sieltä setistä armoja, niitä mitä pystyy, niin sitten sen jälkeen meillä on loppu, mitä vaan jäi varaa rakentaa. Tää happea. Joo. Mitä me taisi ottaa 2 vai 3, kun siihen mun riitti? Mulla on paljon ylimääräistä luuttia. Näkyykö sulla sitä toista pukua siinä? Se ei toiminut se asehommakaan. Ja special force. Hetkinen, mistä se on kolmannen? Autahan nyt. Vai sun tän oma puku? Sillä on oma puku ja 7, mutta ei sillä pitäisi 3 olla. Vai johtuu se siitä, että vaan Iisakki saa sen plasmakräkkärin ja se saa sen tilan puvulta, jota nyt en tiedä. Tiiä. Special force. Pitää käyttää ne puvut päälle, katso kasvaako sun inventori. Mulla kasvoi inventori, kun ne käytiin uutta puhua. Sieltä se hitsotaan vaan suoraan naamaa kiinni. Ai, täällä nyt sopuu. Se löytyy kypärä vielä. Niin meillä. Mies, että otin äänseittemän. Kerran missään mä ehkä sitä mun kypärä. Joo, aina kun se vaan tuen puvun ekaa kertaa päälle, inventori kasvaa. Eli jos se yksikin puku, mikä sulla on, niin jos et ole sitä käyttänyt koskaan päälle, niin silloin sekin kasvattaa sen inventorin. Haluatko se lumpata se ees taas? Mitä? Vai siis monta pukua sulla oli? 3. Niin, niin. Sä oot käyttänyt nyt 2 vai 3? Niin. Siellä oli. Joo. Se on sitä, että se ei vaan. Niin, niin. Sä saatat saa siitä extra inventoritilaa, ehkä. Se on vaan se helppi, mikä tuo meille inventoriin. Eli siis aina kun se vaan tuo puu päälle, mun mielestä siitä saa inventoritilaa. Niin on olla väärässäkin, mutta silleen se mun mielestä... Tää kyllä vähän sattuu, mutta... Rupataan ehkä 2 kertaa se puu. No se on kuitenkin itse kuin iho kiinni. Koko inventori. Nää, se paikut. Siis takaisin kidutuskoneeseen. Mitä kun 3. Älä hakkaa sitä, se on minun puhuvaihtoon. Ja sieltä tulee mua kypärä, niin heti tulee minulle sitä naama. No. Jos kerrotaan, niin tallohan siihen alueellekin. Nimenomaan. Tähän 5 minuutin tauon. No, siitä on sitten hyvä jatkaa. Are you contacting me on a private channel? Because I need to know if you're on my side. We're taking sides now? I know you two had a thing,
but she's mine now, and I love her too much to let her do this. If she's right and this is the marker, well, it's maybe there's a chance of stopping this. We both know how this is going to end. If they found a way to stop the markers 200 years ago, don't you think we'd all be safe by now? It doesn't add up. I get it. You think you and her. It's not last though. All right. Well, good for sure. Mä en sitä tää, mä en alapannut. Nyt tääkään ei oo aukenut, kun tää toinen ovi on kiinni. Tarvittaa happea, ei oo mitään hätää. Paljon sulla happea? 351. Pitää musta antaa siulla kaikki ensimmäiset säilijät vaan. My rig's picking up some kind of looping message. It's coming from the research vessel CMS Greeley. This could be really important. If I get a chance, I'll check into it, Santos. Isaac out. Tuolla on joku luuttilaatikko. Mennään kaksi luuttilaatikkoa, me rikota tähän. Mihin tässä toisessa meissä luutti? Me on muuten laatikon rikki, niin se luutti vähän. Hei, olis tämän. Minua ammutaan jostain. Missä? Minun luuttilaatikon vieressä sitten. Tuolla takan yrittää mun sinuukin. Sieltä tippu luuttia, se on tossa kohdassa. Älä selässä lisää. Siltä tippu luutti. Paljon sulla happea? Mä muista seurata, ettei se loppu. Tässä on luutti. Mä pitää musta amputtaa varoista, nähdään viinu. Myöhemminhän täällä on tehtäväkin, missä siirrellään näitä pötiiköitä, mutta... No mä otat sit, kun on 60 tai vähemmän, sit joutuu alkaa lentää kiireen sinne. Mä olet pikku luutti, ylä- ja alakerros. Mä otin ne lonkerot just alta pois, kun mä muuta säppelin sinne. Nehätkin tuli. Halta. Tää alempi luutti lensi onnekin. Ei on se tässä. Vai. Joo. Mulla alkaa olla satasessa. Vähän kalenta takaisinpäin. Ja happipullo oli siinä ovella, mistä me tultiin. Kannattaa muista, käy hassusti muuta. 90. Suoraan, onks tuo happipullo tossa suoraan edes? Kohti joutuu etsimään myylläkin, mulla on 120. Tuo oikeesti tuo aika on yllättävän pitkä. Se on vähän sellainen aina shokki, kun se tikittää se kello siinä niskassa. Happeja en ota, kun täällä on tätä happea sisällä kuitenkin. Miten sitä turpaa?
hyviä happia tuhlailemaan. Hän pitää mennä Terra Novalle. Me mietin, että oliko siellä jotain sivutettuja näissä toisissa paikoissa. Missä se nyt on? Roanokella. Jostain on ollut se puolematon. Varmaan puhuu Shilovilla. Otapa hetki, mikä katsomassa on tällä hetkellä mitään sivutettuja. Mä en usko, että meillä on. Appi, se oli tuo. Explore Grade on meillä. Eli Gradelle pitää mennä nyt. Tottakai mä haluan ottaa sivutehtävät ensin alta pois. Hyvää luuttia. Avaruus näyttää vähän heikkolaatuisen verrattuna sisätiloihin. Vähän tuollainen suuttuna 700p-malli. Mutta minä en huomannut, minne menet. Mä uskallan mennä ulos. Laatikosta luutti. Eli tätä happea vasemmalla, jossa nyt tarvii noin. Mulla on joku laatikko, mitä näen. Te ei pidä rikkoa sitä lyömällä, ettei ne kamaan, että pitää ampua. Täällä on vaikka miten paljon näitä. Mutta että mennään tänne metalliin. Joo, joo, sit niihin tuhlantuu panoksiin, mutta ne ei lennä karkuun, ne luutit niistä. Niin jos lyötään potkoseen, että tyhjys lähtee menee. Täällä on näkymättömiä seiniä. Eikö me ajattele, että me ikään siellä katsoa, että pääseekö sieltä lentää läpi ihan huvikseen, niin se oli näkymättömiä. Tuolla. Sielläpä joo. Tää pitäis lennellä enemmänkin etsimässä luuttia. Päivä täällä. Täällä on tällainen yllätin. Luuttia. Täällä on toinen. Näissä reilissä. Missä? Vähän jättää luuttina, mun luuttina se lentää karkuun. Tää on yllättävän sitkeitä. Tää viihdyt alkaa olemaan, toi muu. Tuo minä yhä, ei kaukana. Tuolla talon takana. On nyt tämä. Itse asiassa vielä samasta. Onko sä sama? Sieltä siinä, joo. En minä muista nimiä, minä siitä... Ei, tää on tyhjä. No, minä olen ehkä tää. Jos tää on sisällä oli... Jossain, se pakana oli jo. Minä olen tää sisällä hankkaa. Meikö minä väärinpäin kenties tänne sisään? Minä menin väärinpäin.
Minä olen oikein päin. Minä olet oikein päin. Minä en ollut oikein päin. Ei siitä ollut. Minä katson väärään suuntaan. Me olin ylöstä laki. Miten pitäisi laki pahtaa silleen mäkkättämällä? Se on paljon hauskempaa. Ei, minä katsin vain jos heiltäkin. Minä vihaan tota pikanäppi. Tuo pakko saa pois käytöstä. Se vaihtaa sitä. Hey Santos, I made it inside the grill. Yeah, that's just iso mettakin puolittaa se helppoare. But if you can find the source, maybe we can find a way to decrypt it. Roger that. Isaac out. No, kyllä se käytännössä oli, koska emme tarvita kuin yksi pitkä yksityhytase. Miks mie meneekaan? Voi ei. Miksi sinä halusit sinne? Pensi, no tää näyttää hirveen kiva paikalta. Siellä vähän lähellä. Tää näyttää sinne DLC-paikalta. Sinä ainakaan haluu tänne traagiseen maailmaan. Koska tulee? Mie alatti sen vitulla paikalla. Katso ylhäällä. Näytä. Voi se ylhäältä vaan. Alhaalta. Ylhäältä. Pommi! Juokset kotiin jo pommi! Mitä pommi? Ne tuntaa kasvillaan. Jos vähän on perännyt luulta tuohon alaan. Really? On purpose? I'm not sure. If I get the power on, I may be able to lift the security lockdown. Hold on. Joo, alas pitää mennä, niin tuota... Hoitaa täältä nää luulta. Tähän mitä ne benchi oli? Me tarvitaan torvua. Se on pois käytöstä. Me tarvitaan saada torvua ja paremmin. Tuossa on sellainen tarvehuone. Se on todella vaarallinen. Silloin kun polkee näitä. Jos sillä, okei, johon kovaa lyö, niin saa tota sit vihollinen tulta se sitä. Sehän se on pahin. Kuka nyt vihjettä tuo? Tyy se ei sun sentin päässä sivusta. Liakka laukan. Avas pitävän, en ole näin ehdottomatta nyt. Että tänne ei pääse pitemmälle. Tuo. Tää oli tää paikka vissiin. Oota, pihä sä pommi sieltä. Tiputa salaisesti ja tarvitsa, mutta me ei vilkaisekaan, että onks täällä mitään. Joo, älä olla tänne sitten. Täällä ei oo mitään, mihin sä tarvit. Tänne käy. Pitäisikö nyt käy sillä bensin, kun sen pitäis vaan viirata taas päin? Oliko se miten pitkä matka sinne? Ovi on mennyt rikki, ei päästä eteenpäin. Tää! No, niin kautta pienen helppakin.
oli viimeinen tie, mikä mulla oli. Puhetti. Mulla on vaan isoin. Ei se kuulu tehdä. Paljon siinä on ollut? Onko se hyvä niin kuin panos? I found the radio room. Just give me a minute. Tää näyttäisi 130 on kokonaispanos aika hyvä, koska 120 mulla on itellä tässä militarin koreaseessa tällä hetkellä. Tää on hyvä, kun tää potkaisee sitä vihollisuutta. Aika hitaasti. Jääks mä tähän ovelle? Taas varmasti muistaa. Mä tarvitsen tää ollut juttuja. Sä oot juttuja. Tää on häkkeröin. Meillä on tää tuleva sikku tota häkkeröin. Kumpi hän? Toinen puolustaa ja toinen hakkeroi. Kumman rooli haluut? Tiedät parempi puolustaa. Mielestäni hyvä mukaan. Ai tää oli tää häkkeröin. Kaikki ne eri määrä, se pitää vaan testaa. Niin. Se on melkein se. Että näitä vihollisia tulee vaan. Niin toi summa menee tosta ja... Joo, siis herät toisista, siis herät valoista koko ovelle sitä. Tuohon kapeeseen vihreiseen tuo toinen nuoli. No se nyt on siinä. Näytän vihreä, että se olisi just se raja. Mä en tiedä riittää se. Ot nyt. Mennä vähän kokeilemaan. Voi, ei, tääkin vaatii tällaisen vitu mitä meillä vielä on. Niin kun tää toimii omaan tänne puolessa. Täällä on vitossa. Luotettu auto. Yritän, se on tosi pahat paikkaa. Tuu pois ja juokse. Minne minä juoksen? Jumala, me ei saanut heitetty pommia sinne, kun se on sen väliin. Voi, ei se haittaa. Minä luulet se kauhaa. Jääkö sinulla pieni helppi? Joo. Ei saattaa olla yhden tarvi. Minulla oli jotain kauheat hakku. Aina talhalla kun on vähän pilsi. Ei mulla riitä tuustinen torvuepaari. Toivottavasti siun riittää, koska muuten me päästään tarvehuoneeseen. Mulla ei tuusten niin. Joo, ei oo miullakaan. Toivottavasti nyt tehdään aikaisemmin jossain välissä. Miten varmaan silloin, kun me uhkeudut sinä puhuit?
sitten niin ollenkaan. Mä en tiedä, onko minulla ollut missään vaiheessa. No joo, vielä olen tulossa. Se ovi kiinni, no niin. Se oli auki. Se ovi. Otetaan lais nyt tänne, eikä kalkaa toisen kuvitiilla ollut, mutta pääsee läpi. Joutuu sen kuvitiilla, mutta tää on puolella, ei taida olla. Kato, ettei ne tuu museellekään, on sehän siellä. Täällä on retiinä, niin ihan haluaa. Mikään olisi tunnusteen ja talon laatikkoviin. No missä olisi tämän tunnusteen? Selkeästi nää. Vaikka nyt jos tuli se kuolematon kaveri jostain, niin me enää päästä myöhemmin käyttää sitä torkuja baari. Onko tää se kuolematon kaveri paikka? Mie en oo varmia, kun sit kuvitla. Jossain täällä se on. En me usko, että se näin aluttu tulisi. En tiedä. Tää on johtaa. Joku katso mun pieniä helppiä. Mä tos hissillä. Totta, ne on ollut parhaat täällä. No tässä on aika paljon lähiltä, että on siihen mennä se haittaa, että se on ollut johtanut. Otetaan hississä. Tämä on hieman. Joo, tämä on kuva. Matua. Siihen paljon vaadittu. Se oli valmis haavoittunut. Mitä peki tuo käy? Se on se Tesla-kone tässä isohossa. Tuommoinen sinun pitäisi laittaa se haulikko alle. Mikä on vaan piikki. On paha mennä ensimmäisenä ja pitää kaikkea romuun mukaan. Se hävii varmaan tässä käytävässä. Joo, paha mennä ensimmäisenä pitää romuun mukaan, kun se joku kävelee ensimmäisenä ja voi ottaa ovi. Pientä heltti. Evan antaa jos tarvii. Mulla on kaksi pientä itsellä. Tää oli muistaakseni vaan räjähdysherkkäinen ulos tai mennessä. Tässä lisää painetta. Tuo käytetään vettä. Näin, tää siis
säästää kannata, kun se samat panokset kaikki aseisiin. Minulla on siinä Tesla-kore. Ai niin, sun Tesla. Joo, se on tosi hidas käyttää, mutta se on ihan kohtalaisen hyvä asia. Ei mikään hirveä panos tehokas. Minulla on nämä kolme pientä, minulla on kaikki pienet nyt mukana. Se on tungsten, kun ei saa niitä nyt. Siis 20 tungsten ei se paha. Ei se paha, mutta tuli tietysti tässä lahjoitus tullut vastaan, niin se on kiva, että tuo eka tarvehuone saa, mutta ne ei joku tärkeä aseosa sinne. Kohta kuoli. Pää on oli vissi, että saa tulla. Se oli valmiiksi kuollut. Tää paikka on loputonta energiaa. Tuossa oli joku itemi tuossa pömpelissä. Jotta tuossa siitä otin jopa. Se on varmasti vaikuu. Toivottavasti me löytää ne tuntteni tän pois lähtiis. Tästä mennä vielä tänne. Mitäs yksin tulee sitä täytyy tehdä? Tää oli avain. Nyt pitää selviytyä samaa matka takaisin. Varmasti olen tiltynyt tuon kaveriin. Itself apart. The message is a warning to someone named Serrano on the planet's surface. Did you find a way to decode it? Yeah, the encryption key is in the office of Laura Engstrom. Oh, let me see if I can find it. I'll send it to your locator. Laita on peruskonari se itse. Siun kannattaa varmaan haulikkoa laittaa. Ja tuo peruskonari ei ole mikään hirveän hyvä ase. Me ei nyt ole vaan käyttänyt, koska se on niin panostehokas. Ääni niin, muuti käyttää pankkia. Nimenomaan. Rikosten tietokoneet, ei tarvii sitä vielä.
puuttuu. Se ei tainnutkaan sit puuttua, ei vaan minkään. Joo, noin ukaleilen soikissa kuolema. Tää on tää kiva huono, siinä se oli selvästi kaveri. Tuossa toreikä se ensin. En mitään, mutta täällä olla missä nimessä perännyt sohkoa sitten, kun olen pyökkäänyt. Parempi tarkista. Okei, tää on huoneesta tai kompakkia. Olis se kun meitä loppuneessa. Okei, tää on kyllä siinä kanssa. Osaa, mutta ei ne pääsit puheen suosta, voi vähän eikä tulla enää, mutta tää kuuluu aina kuulua. Ei vaan päässyt tänne, kun tuossa yhden suunnassa kissas on hyvä puolella, että yhden suunnan vartioiminen riittää. Mä en varmaan kävele noin tämän teikin. Varmaan kohtuuttaa talliin. Sitä olis taas pöydällä mulla. Kattaa jotain sivulla, mitä tupakaa. Selkä juokse! Ai saatana! Nyt mulla on kuin pienet, vaan on kauan. Tuossa nurkalta ja suoraan oikealle. Sitä kuhit pääse. Ei, no niin. Men suoraan nurkalta oikealle. Men.
Tässä ruhkaa nyt mietitään pelaamaan, ei se tässä niinku... Tämä on varmasti meitä ikinä kokeillut. Nyt jos ollaan Militare Only-koreilla, niin todennäköisesti tämä tuli jossain edes kokeillut. Se on. Vähän puistattu armori. Tää varo nää tappurakin kiittää. Tää pystyy kantamaan. Joo, mulla taas loppuu pienet heti itseltään kokonaan. Kaksi per ase ei saa alussa. Me ei saa niitä tuohon Planet Crackeriin, saa 4 ja tuohon toiseen 2 ja 2. Ei kootahan nyt. Joo, kyllä. Mut me on näköjään laittanut kaikki mun sirkuit tuohon mun toiseen aseeseen, niin mulla ei ole mitään mun pääaseessa. Pidät sieltä siihen toiseen. Mulla on nyt vain yksi pieni, joka on noita helttejä. Mitäs nää varmaan pärjää? Ei mulla ole kuin yksi kokonaisuudessaan niin pieni. Ehkä tuumista, niin toteutti meillä? Ei. No, tuon pyläkärästä on parempi löytyy tuumista. Täältä on parempi löytyy tuumista, niin täältä paikasta. I'm sending you the decryption key now. I see it. Hold on, I'll apply it to the message. Must've been trying to hide her from the execution order. Her research could be the key to all of this. But why issue a cleanse order if it would destroy such an important secret? Maybe they panicked. Or maybe they knew something we didn't. Isaac, thanks for looking into this. It could prove very useful. Good to hear. Well, I'm heading back. You've got a long road ahead of us. Isaac out. Tuolla olisi 15 tuusten jo riittänyt. Lähkö sinne? Veen sille takaisin. Varossa reikä. Ei sillä, että sillä oikeasti mitään merkitystä olisi. Tää on vaan tää oma puoli. Aika iso ase se. Varmaan. Mitä se siinä pienessä tekee? Saatko sitä edes pieneen? Mikäs tämä oikeasti tekee siinä? Aika hyvää, se tekee tässä
samalla plasmakoreja näyttää. Sitten on kaikki puolet plasmakoreja parempi, jos hän voi luottaa tähän. Seikki. Pikkuosaista, kun... Mie kokeilen iso sitten. Tää tekee pikkasen vähän damagea, kun tein sillä korea, mutta tää on nopeampi. Tässä sais kans haulikon. Siitä maksaa... Tai mitä tää maksaa? Semikonduktori ja scrap metalleja. Joo joo. Tää hyvältä. Paljon panoksia se kestää. Lisäksi me saa just sopivasta 20 megawattiakin käyttöön. Okei, sinne silti joku 5. Miten tuohon alempaan aseeseen jää aina niin vähän panoksia? Okei, siinä on monta shotteria, mun pitää käyttää sitä tosi säästeliästi. Ai, mulla on tässä pikkuaseessa 431. 400? Joo. Onko se sun iso panosmäärällinen? Joo. Se saattaa olla hyvä valetta sitten. Siitä panosta on niin kuin yhden lippas. Mulla on 5 panosta lippas. Ja 50 kokonaisuus. Mulla on iso panosmäärällinen, se voi olla 95. Ne saa täältä. Okei, nämä kaikki armorosat vaatii käytännössä tungsteen, niin sen takia myös olet tehty ne. Tungsten niin vaan 3. Joo, minullakin on vaan 3. Vielä saisi kineisiksi se ukreili. Joo, nyt meillä ei enää saa mitään ukreili. Otit se hapeen vaksini? En ole vielä ottanut. Me otin kaikkea vaan mitä me sain. Ja me kasvun tarkkaan. Niin paljon pystyy. Siis kyllä on armori tärkeämpää on kuin se happi. Senkin tarvitsisi kaksut, että saisi lisää säädöitä. Kaikki joo, tässä on hyvä pitää nopea myös se palkku. Reilille tuskena tarvii kaikkien tulla. Tää paikka taas on täysin koluttu. En muista tulla sitä mitään pakollisia tehtäviä myöhemmin. Se on varmaan toinen paikka, missä on se kuolemattu. On, ei sitä ollut. Halutaanko se? Totta kai halutaan. Me onko tähän kaikki lisätehtävä, että me saadaan kaikki jotain itemme sit. Nyt kun me ollaan peisellä, niin koskaan tehty. Ihan peisestä. Enkä me muista, oliko se lisätä, että oliko se päätetty tämmöisen kuolemat puhutusta? Onko se jotain miina? Ja mulla on semmoista jännää... ...vihollinen talankin jo.
siellä joku kaveri juoksee. Ah, lisää. Ammu shotgunin kerran. Ai. Tuolla oli jollain hättäpönttö. Mihin se luukki meni? Missä mun luukki on? Yksi luukki multa hävisi. Ai niin, mikä on se? Ei, sitä osaa hämmästä vaan. Kai sitä osaa luunrapeista tai näin. Tai sit sillä botilla, kun saa botin taulun. Joskus pitäis kokeilla, pystyy sä lentää noille muille isoille aluksille. Planeetoille. Ja kato, tulko tuo iso alus, missä me lähettiin, niin kokeillaan lentää sinne tuolle. 219. Olemme tämän tuonne pisteleemme. Uskon, että täällä on mitään, mitä myös nyt tarvitaan. Joku en mä jäänyt täällä kuulua, en mitään, olisiko täällä jossain oli jotain. Kuulla tietomäärä. No. No, toivottavasti se on mitään arvokasta luuttia tai mitään, mikä sille pitää häntä. Ja se kollehti tähän vepöön korea on. En mitään, en minä usko. Kollehti me saattaa olla siitä, en tiedä. Me ei ole nimittäin ikinä löytänyt niitä paikkoja. Me tuli tänne alukseen. Me tuli päällä laspäin. Lähdetäänkö katsoa Brusilovia vai mennäänkö suoraan minne pitää? Ehkä me mennään sinne minne pitää. En tiedä, antaako Brusilov tässä vaiheessa mitään, kun sinne yritetään jossain tehtäviä. Sinne tulee myöhemmin tehtäviä. Tämähän toi tänne sisätiloihin tällä aluksella suoraan. Nää on vaarallisempi nää isot alukset. Jahas, tärkeä ei ollut ilma. I'm inside the Terra Nova. Which way to the shuttle? Santos, you found the impound records. What did they say? Only that the shuttle was decommissioned. Oh, the mega cool come down. Great, so basically nobody knows. There must be more detailed shipping records somewhere. I'll take a look around the ship. Yeah. Standard. Oliko se tuonne pitkän asenteen? Oli vissi. Ja nyt on chapteri alku. Jes, mä haluan tapellaan toi. Okei. Okay. Mulla on 10. Ihan siltä. Nyt mun happi on täyteen upattu. Joo, me. Kiitos. Mä vaatin tunnusteenia tai jotain muuta, mitä puuttuu. Toivottavasti tässä ei olisi nää puhut ja se, mitä tässä kohdassa luo.
Joo, tää on perustoon sähkäasen tuo osa, mikä me saatiin. Oltaks me kurkataan sitä lopeta, että ei kun tää hissiä ei nyt onne mennä. Päättäis onks sulla peimis, mut ei sitä voi olla, se on hissiä. Nyt kyllä hilahtaa kunnon. Joo, se oli varma sitten siinä. Joo.